Kun ihmisen sydän pysähtyy, jokainen minuutti on tärkeä. Jos defibrillointi ja elvytys käynnistyy muutamassa minuutissa, 3/4 pelastuu. Jos yhteisölläsi tai yritykselläsi on sydäniskuri eli defibrillaattori, ilmoita se rekisteriin defi.fi, sillä sen paikkatietoa voi jokainen tarvita joskus. Ja ellei teillä ole sitä, hanki se. Tee turvallisuusteko, hanki sydäniskuri ja ilmoita se rekisteriin defi.fi. Kiitos.